Mikä sai lähtemään mukaan valmennukseen? No, mulla oli tässä aika isoja terveyshaasteita tuossa puoli vuotta takaperin ja jouduin sen seurauksena sitten käyttämään lääkkeitä, jotka sotki aineenvaihduntaa aika perusteellisesti ja paino nousi huomattavan paljon lyhyessä ajassa. Niin totesin siinä kohtaa, että tässä kohtaa tarvitaan ammattilaisen apua, että saan painon takaisin kuriin. Mikä oli valmennuksessa parasta? Kyllä se oli se selkeät ohjeet ja sitten tuo ohjaajan tuki ja tavallaan se, että sä oot jollekin tilivelvollinen siitä, niin se tulee myöskin noudatettua tarkkaan ne ohjeet. Onko valmennus tuonut mukanaan jotakin odottamattomia positiivisia muutoksia? No mä oon aika pitkään vähän vastaavaa ruokavalioa noudattanut, että hirveästi tämän tyyppisiä muutoksia ei tullut, mutta esimerkiksi kehon nälän tunne on palautunut, mikä on ollut hyvin pitkään hukassa. Et sitä voi pitää positiivisena, että elimistö toimii hieman normaalimmin. Miltä valmennuksen ohjeiden noudattaminen tuntui? No mulle nuo ohjeiden noudattaminen oli kyllä hyvinkin helppoa, että kaikki ruuat vaan kautta ja sitten valmistin kerralla vähän isompia annoksia, niin ei tarvinnut olla monta kertaa päivässä kokkaamassa. Mahdollisimman helpolla tavalla valmistin ruuat ja en päässyt kyllä kyllästymään, että paljon oli vaihtoehtoja siellä, mistä voi tehdä koston ateriansa. Mikä fiilis tilanteessa nyt verrattuna tilanteeseen ennen valmennusta, jos ei puhuta kiloista, vaan ihan sellaista fiiliksestä eli mielialasta? No kyllä mä oon energisempi ja myöskin unirytmi on hieman korjaantunut tässä tämän valmennuksen aikana, mikä on varmasti tuonut lisää energiaa myöskin. Että paljon enemmän virtaa tällä hetkellä kuin mitä aloittaessa. Että ihan hyvillä fiiliksillä mennään ja samalla linjalla aion jatkoa. Onko vielä jotain muuta, mitä haluat valmennuksesta kertoa tai kommentoida? Jaa, aika hyvä kokonaisuus mun mielestä. Tämä on helppo noudattaa, kun ottaa vaan sen teen, että seurataan ohjeita eikä niin kuin sooloilla mitään omia, niin hyvin helposti tehdään. Ja kyllä se, vaikka välillä on vähän pieniä jumituksia tullut, niin tasaiseen tahtiin on edistynyt koko ajan, että voin suositella.